Olen Kari Talsta Kempeleestä. Asun omakotitalossa, joka on rakennettu 1975. Alussa oli öljylämmitys, joka tuli tiensä päätökseen, jolloin vaihdoimme ilmavesilämpöpumpun. Valitsin lämpökumppanit sen takia, että heillä oli Euroopassa tehty laite. Lämmityskulussa huomasimme heti, että sähkönkulutus-öljyn kulutus pieneni valtavasti. Saimme tavallaan sähkön ilmaiseksi siinä vaiheessa. Löysin lämpökumppanit netistä, otin heihin yhteyttä ja sen jälkeen asiat alkoi rullaamaan. Asennus sujui todella siististi ja hyvin. Siivosivat jälkensä ja asennus oli todella nopea. Jälkiyhteys on toiminut todella hyvin. Pieni ongelma oli tuossa, mutta puhelinsoitolla opastettiin käyttämään laitetta ja ei minkäännäköisiä ongelmia ole sen jälkeen. Hintahan on yksi tekijä, mutta en hakenut halvinta, vaan hain parasta. Jos on tarve säästää lämmityskustannuksissa, voin suositella lämpökumppaneita hyvän palvelun vuoksi. Tykkään juuri tästä, että se on eurooppalainen. Mä en tykkää yhtä, että niitä tullaan kaukaa. Saan niistä kaikista varaosista tiedon ja niitä löytyy Euroopasta hyvin nopeasti. Muuta osaa vastataksi.